kaikki perseeseen toisiin. Kyllä. Vittu tietäisikkö. Niin. Vittu, Ei, mä kun en vedetään osaa toisille näppäillä perseeseen, eikö se mun vittu ymmärrä? Näet suklaajunaa. Ei tää suomen kielellä voi olla niin vittu vaikea ymmärtää. Me nussitaan Tuku. toisiamme vittu anaaliryppyyn. Ketä siellä on? Mui. Mitä vittua? Eikö se taas kysyä, mikä missä vittu? Nyt on hyvä kerki näyttää vittu. Saatit ton videolle vittu. Mä saan oikein kerran vittu on toisten. Päivää. Päivää. Tää vittua. Ketä tää ketun suuhun tänään munaa? Tuo. Do you want my bodies? Vittu. Ate, mä oon joskus läpsynyt kaverin naamaa munaa vittu. Se on normaali. Junassa. Se on normaali. Hirvees kännis vittu jätkä. Annetpirillä tussilla naamaa. Se oli vanha juttu se tussi. Joku hän läpsi sitä munaa vittu naamaa. Kävi läppäseen. Vittu se näki sen videon. Viimeinen kerta kun muna asuu mun naamaa vittu. Vittu kuolee kaikki. Siis naurettiin vaan kipeästi. Joo. Et jalkaas takiossa siellä on, mutta mulla on nyt näköjään huppari päällä, niin ei se haittaa. Hei, missä sun vittu kusinen takkis on? Se on jos asia. Mä voin hoitaa hän kato huppari. Jääkö se sinne vai? No ei minä tiedä vittu. Takatontissa. Onks se edes mukana? Ai se on kontissa. Onks se kerran takki kontissa? No ei oo niin just. Kato, sen takia mulla oli tää para huppari pökönä. No mä oon niin vittu kennissä. No joo. Aina niin vittu mei varmaan. Mä oon nyt just Facebookissa täällä hengissä. Käydäänkö Hämeenlinnassa vetää syötä? Ei vitun Facebookit. Häh? Mä oon nyt Facebookissa. Hei Facebook! hengissä. Hei, käydäänkö vetää Hämeenlinnassa syötä? Meilläks vetää Hämeenlinnassa sulle kalja? Onks Hämeenlinnassa yksin Tää? kaljoja? Kyllä nyt himaa haluais. Tikkakulma haluais himaa. No ei kun vittu. käy. Tiedät sä tikka? Et Sä saa et mene tikka. kotille. Sä et mene Mitä kotille. nyt se on Onks toi himaa? Pensamme noin vitusti? Se oli puolisenässä kun me lähdin. Niin. Mitä vittua? Mä katsoin niin paljon tuulen vastusta. Vittu naapuri käynyt varassa sun bensan kun me oltiin juomassa sun faijalas vittu. Häh? Moi! Äitille terkkuja. Se juttu on näin. Ei Me mennään nyt juomaan yhdet ja... Jouni lopettaa kuvan. Ja keto sä sit loppukuun vittu hernekkeen, että laittaa lopussa sen paan. Mä ollaan 20 tölkkiä hernekkeet himassa. Silmä periaatteessa vähän. Ainakin 2 viikkoa. Ainakin vittu. Jep. Vittu, tiedätkö kato toi. Toi kamera on ihan vittu peräsistä. Ei. Se on ihan vittu kuu. Tää on perässä. Ei vittu. Kato nyt. Mä oon mennyt sun